hit my butt on the ground for some reason. I don't know for what reason, car or something. All right, so the security was kicking me out immediately. They just like using me like all the time. Anyway, I'm just fighting with the security and trying to land my trick in. Also, the cars start for some reason like on purpose parking the cars here. Like I said, it's just getting more difficult and more difficult. So now I can't even leave my house. You can see it already. So again, I just needed to film some other security for some reason. Moro. Terve. Sulla on käynyt Aimoparkin henkilökunta kertoo, että tällä saa skeittaa. No, en mä tässä hälyttämässä varmaan kenenkään tiellä on, vai onko? Joo, mutta kun tää on parkkihalli, niin täällä ei saa skeitata. Mitä te suosittelette, mihin mä menen? En tiedä. Jonnekin muualle kuin tänne. Joku skeittaamiseen tarkoitettu paikka varmaan pitää valita. No, mistä semmonen löytyisi? Mä en tätä skeittaamista harrasta, niin en oikein tiedä mistä niitä paikkoja löytyy, mutta parkkihallissa skeittaaminen on valitettavasti kiellettyä. Selvä. No, ei voi mitään. Lähdetään sitten menemään. On teilläkin töitä sitten. Niin, mutta mitä sä yritätkö pakottaa mut? Jos nyt sotketaan, niin varmaan niin siivotaankin omat jäljet. Näinkö mä voin lähteä vaan menemään täällä? No sen jälkeen voit, jos siivot nuo tosta. Häh? Sen jälkeen voitko siivot nuo tosta. No kai täällä on henkilökunta, joka hoitaa se homma. Mutta jos sä oot ne siihen laittanut. No eikö se riitä, että mä lähden pois täällä? Eikö tää ole tarpeeksi nöyryttävää mulle muutenkin, jos saatana? Eihän tää nyt toimi niin, että sotketaan ja sen jälkeen vaan, että voiko mä lähteä. Kyllä ne jäljet pitäisi siivota. No, mä olisin siivonnut, jos mä olisin saanut tehdä mun temput päälle, mutta ei te käskit mun lähteä, nyt mä lähden täältä. Kiellettiin skeittaaminen ja ohjeistettiin menemään paikkaan, missä skeittaaminen on sallittua. No, missä se on sallittu? Varmaan skeittipuistoissa. No missä semmonen on? Google varmaan kertoo sulle, kuten mä sulle kerroin, mä en skeittaamista harrasta, en tiedä missä on skeittipaikkoja. No, onko mä nyt vaan lähteä saatana menemään täältä? Katsotaan missä mahdollisesti on joku skeittipuisto. Jos sä nyt oot täällä sotkenut. Mä oon saatana treenannut olympialaiseni täällä, en mä oo mitään muuta tehnyt. Kantanut jotain rikkinäistä pesukonetta. No ei täällä vittu minkä saatana teet? Pitäisikö nyt laittaa kumminkin paikoille? No en mä nyt saakaan, mutta säästellä mun kroppaa, mä oon menossa seuraavaan paikkaan jo. Nyt sä varmaan tiedät, mistä seuraava paikka löytyy. Häh? No mä lähden etsimään seuraavan. Koon tulossa on skeittihalli. Ei oo muualla. Ei. Selvä. Täällä Redissä ei oo mitään. Ei. Okei. Alright, so hei, voinko mä mennä metroon? Tuolta pääsee. Eikö mä saa mennä metroon? Menet ulkokautta. Miksi mä vois mennä? Se metro on eri suunnassa. Nyt poistetaan kauppakeskuksen alueelta. Minkä takia? Miksi mä voin mennä metroon? Häiriökäyttäytymisen vuoksi. Häh? Häiriökäyttäytymisen Te vuoksi. päätätte, mihin suuntaan mä lähden. Mä en saa mennä metroon. Niin. Sä pääset ulkokautta. Varat törmää. Niin mistä täältä nyt pääsee metroon? No enkä, saanko mä nyt vittu ite mennä sinne metroon? Et sä nyt vittu voi määrätä mua jossakin kaupungilla, mihin vittu mä kävelen. Pidetään huolta, että sä poistat meidän järjestyksen siinä alueella. No mä oon sanonut, että mä oon menossa metroon, ja sitten pakot, menkää nyt vittu satana seuraamasta mua. Alright, so at the end they asked me to go walk middle of the street alone for some reason. I don't know why. I needed to be a bad example or something again. So at the end I was able to land some tricks, and one told in front of the people. It's a little bit like humiliating always go in front of the people, but now it's completely normal and we are back to reality again, and let's see how it goes. Again. But luckily I was able to. Ihan hieno harrastus toi skeittaus, mutta vähän väärä paikka täällä kauppakeskuksen hissiä ollessa skeitata.
No, mutta en mä kenenkään tiellä häntä ole ketään. Haittaako se nyt niin paljon? No, se on valitettavasti säännöt on säännöt, niin että niin vois keitellä täällä näin. No, ei voi mitään. Joo. Nää on pelisäännöt ja näillä mennään. No, saanko mä tehdä yhden tempaan ja lähteä selkä menemään? Mulla menee minuutti. Et voi valitettavasti. Mulle tuli ilmoitus tästä, että täällä skeittaillaan, niin se on kiellettyä täällä näin. Aivan. Okei, ei voi mitään. Ulkona voit jatkaa toki. No. So basically I already feel like I just can't leave my house or go anywhere like 2000, well, like my whole life. And it's always funny, you can see, but anyway, I took so much time to blend this over, and so many people passing by laughing, and I don't know for what reason, because I feel like a little bit like a drug user or something. But anyway, at the end I was able to mix that, and on kaikki hyvin. So at the end, some flat front tricks also in there. Right, so now I'm already in Hakaniemi, and I'm a little bit in a hurry. I'm already in Hakaniemi, I'm a little bit in a hurry, and next I'm gonna do fastly go and do the sorry, it's always like I always need to somehow so I always need to be some sort of creative. I don't feel like at the moment I don't feel like I'm actually kind of hungry, but at the moment I don't have that much money to. On kaikki hyvin. On kaikki hyvin. So I feel like I'm a little bit like ensinnäkin mä en oo tässä raapimassa mihinkään autoihin. Joo. Miten mä Mitäs häiritän sun sun? auto lähtee jo? Häh? Täällä on sulta mun näyttö. No miten se voi osua tohon näyttöön? Ei millään tavalla. Ai jos se lähtee. Sähän tässä oot tiellä, sä oot jättänyt auton keskelle satana katu. Joo, mä oon täällä hallissa töissä. No, mitä teet täällä? Mä oon huolta. No, eikä se oo sun asia skeittää, kun mä täällä vai jos oot huoltaminen? Se mun asia, jos mä pidän yllä tätä paikkaa. No, mitä mä hajotan tässä? No jos se skeitti lähtee vaikka suolta ja osuu tohon näyttöön, niin ilmoittaudutko, että maksamassa sitä. Ai jos mun lauta lähtee alta ja osuu tohon näyttöön? Niin. No voin olla ilmoittautumassa siitä, että jos se osuu joo. siihen. Ei ne oo ennenkään maksanut kukaan. Häh? Ei niitä oo kukaan ennenkään ilmoittanut, että hei me rikottiin jotain. Mitä te rikoitte? No on tällainen skeittattu joka paikassa. Mutta mitä te rikoitte tai mitä te rikoitte? Kanttikiviä ja muuta on raapittu. Niin kyllä sä tiedät, että noita rukit vetää maalit kanttikivistä, kun niitä reilataan tähän näin ja muuta. Niin? Niin. No saanko mä nyt jatkaa tää? Eihän se ole sun asia, niin jos mä oon täällä skeittää. Totta kai se on mun asia, kun No mä et- vastaan sen hallin kunnossapidosta. Häh? Totta kai se on mun asia, kun mä vastaan sen hallin kunnossapidosta. No mä haittaa, että sä ketä. Edelleenkin, jos sä hajotat täällä jotain. En mä hajota mitään. Sä et voi tietää, jos sulla käy vahinko. Häh? Niin, et sä No kai mä nyt sanon tiedä, miten mä skeittään. Just joo. Et ikinä ei käy vahinko, ikinä ei lähde lauta-alta. No kai mä valitsin semmoset temput, että mitkä on turvallisia tehdä. Ei me läpi. Ei oo skeitty poiskaan. Me Ei, oo oikein ei, poiskaan. mutta ei se ole sun asia. No on jatkaa mun harrastus. Soita vaikka vartijat tai jotakin, mutta ei se ole sun asia. Niin kuin. Niin mikä valtuuttaa sut käymään käsiksi mua? En mä käynyt sun käsiksi. Et sä lähdet, mä seison tossa sun skeittasi mua päästä. Eihän mä skeiton sua päin. Joo, voit katsoa siitä sun videoa. Ai skeittasin sua päin. Mitä kohtaa. Sähän taklasit tuohon seinään, mä en edes koskenut sua. Eikö? Okei. Puhutaan, mä näkyy siinä sun videolla, että sä oot tosi. Mä väistin sua, sä ite taklasit nyt tuohon seinään. No kyllä. Voit katsoa siitä videoa, mitä käy.
So also in here I just needed to come argue here or something. Fucking kids. So I just needed to also come here to make some fucking idiot. Sink works, so I need to also wash my hands. Alright, so and also there's also some elevator or something, and this reminds me also like the times when I was still working in Are or like 2000. What? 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 Onko sä jonnekin, etsikö sä autoa? No, I'm trying to look way out from here. Mitä? I'm trying to look way out from here. Ei oo autoa täällä. I'm trying to search my way out from here. I'm trying to get out from here. Oh, yeah. Is there an elevator or something? Yeah. Alright. Is. Thank you. Alright, so I think I was able to search the elevator up and like usually car wash or some